moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jontti Loks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on luku 15 ja tänään avautuu tämän päivän viimeinen luku. Jatketaan taas huomenna. Huomenna jatketaankin numero 16 ja se näyttää isolta. Nähdään huomenna. Joo, ei näy ja ei näy yhtään kirpeitä nää Playpraisterin joulukalenterin karkit. En suosittele ostavaa. Ostakaa mieluummin niitä, mikä on purkeissa. No, vasta kirpeet voi. Nämä ei oo. Ja pettymys koko kalenteri. Joo, se on sitten moro. Hyvää joulua kaikille ja tilaa kanava joulun kunniaksi.